Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robboy. Tällä kertaa me ollaan taas täällä mun siskonpojan Kassun, eli 4-vuotiaan kanssa maistelemassa tämmösiä kesän suositumpia nameja, jotka on varmasti ihan törkeen hyviä. Nameja tosi hyviä. Niin. Seuraavaksi meillä on siis vessanpönttö. Meillä on täällä ihan sika paljon erilaisia karkkeja. Meillä on täällä trolliburgeria, meillä on täällä näitä originaaleja brainblastereita. Itse asiassa näin niitä salmiakin makuisia, muistatko näitä? Joo. Ihan sika hyviä. Onkohan meillä on noin vaan eri makuisia? Täällä on kans eri makuisia, mut sit on kans näitä salmiakkeja. Onkohan tuolla se vesimeloni? Mä haluan. Siellä on vesimeloni, nyt sä pääset maistamaan vesimelonia. Sit täällä on tämmösiä Sour Flush vessanpönttejä, missä on tikkari. Se niinku dipataan sinne. Ja sitten meillä on täällä tämmösiä ihmeen nami-automaatteja, mitä kun kääntää tulee karkkia. Mikä tän nimi on? Mini Gumball Machine. Ja sen sanottiin, että mini, onks toi mini karkki, eli no jo sen takia pieniä. Joo, no sen takia pieniä, kun se on niinku mini. Sitten on näitä erittäin tunnettuja Shodakan karkkeja. Mä oon itse synnyt näitä aikoinaan ihan törkeen paljon. Ja nyt me siis testaillaan näitä ja katsotaan, mitä mieltä Kassu on näistä hurjista karkeista. Pitäisikö me aloittaa näillä burgereilla? Joo. Trolli kumiburgeri, ihan sairaan herkullisen näköinen. Siinä on sulle, haluatko sä Roni avaa sen? Ei, mä osaan avaa valmaan niitä. Joo. Oi vitsi, mikä jöötti. Herranen aika. Mä tiedän kyllä, minkä makuisin on jo hirveän hyviä. Ai hirveän hyviä? Joo. Roni voi auttaa sua. Kyllä mä osaan, valmaan. Siitä vedät nyt kovaa. Noin, hyvä. Niin mä tiesin, että ne avataan tolleen. Autetaan tällä leivällä. Mmm. Eikö se ole iso? Joo. Tosi pysyy. Ihan sairaan hyviä. Minkähän musta juusto on? Niin. Odotas mä, että me maistetaan samaan aikaan se syö. Ja kun sä voit maistaa, niin sä voi sitten kertoa, että minkä makusta on. Totta. Se on joku semmonen hedelmäsekoitus, miltä se maistuu. Se maistuu niinku, vähän niinku juustolle, mut vaan. Siinä on sitä juuston makuu, mut se on niinku juuston niin makuinen. Tiiäksä, mä teen vaikea sanoa. Tiiäksä tämmösen juuston? Joo, se on niinku semmonen palanen juusto, kyllä mä tiedän. Hyvä. No niin, sit se pihvin vuoro. Olisiko tää mansikan makuinen, kun tää on tällainen punainen? Hyvä. Oh, kyllä mä niinku vaan rakastan viinikumia. Pitäisikö me maistella viinikumin karkkeja jatkossakin? Joo. Haluatko seuraavaksi ottaa näitä brainblastereita? Joo, mä haluan ottaa sen vesimeloni. Joo, sä saat sen vesimeloni. Voisitko sä kertoa, että onko se vesimeloni hyvä, kun sähän oot ennen maistellut? Se on tosi hyvä, se on varmaan mun lemppari. No, mä näin siellä kaksi vesimelonia. Haluatko Tronikin ottaa vesimeloni? Joo. Eli tää on siis brainblasters Heart Sour Candy ja tässä on Mouth. Tän näköinen purkki. Onkohan toi kauhean kirpeä? On, se on tosi kirpeä. Mä pidän sitä tosi kauan poskessa, niin kauan, että tää ei oo. Uskallatko sä pitää kielen päällä? Roni kokeilee. Otit sen kokonaan, Roni ottaa. Kokeilepa sitä kielellä. Eikö se aika sopiva? Ei oo kauhean tuli kirpeä. On niinku just semmonen, mutta sopivan kirpeä. Niin, kun mä tykkään tämmöisistä maloista. Mhm. Oi. Sä purit sen nyt jo. Joo, se on pohkeessa. 1-5 pisteeseen, montako sä antaisit tälle karkille? 10. Ei kun 20. 20. 1-5, niin 20 pistettä. Paljon sä antaisit tälle burgerille 1-5? 20. 1-100. 100. 100, tietysti. Se on just oikee. No, otetaan brainblastereita lisää myöhemmin. Miksi me ei maisteta nyt tätä palloa? Voidaan maistaa. Sitä minikalkkia. Totta kai. Keltainen vai? Meillä molemmille. Keltainen, mä tiedän keltainen. Sä voit kato itekin laittaa sun omia karkkeja tänne sisään tarvittaessa. Kokeile nyt kääntää. Oi, sieltä tuli. Oo! Näit sä? Ammattilaiset sinä saa tehdä tolle. Mä olen ammattilainen. Ammattilaiset tekee mitä vaan teitä. Siis mitä mä oikein ajateltiin? Tämähän on mini kumbailmasi, eli tää on purkkaa. Eikö mä ajattelikin ihan purkalle? Joo. No niinku mini purkkia, onneksi ei ole vielä nielastu. Mut niin, tosi hyvin. Kato, vaihda tämä. Joo. Se on tosi hyvä. Eikö se hauska, kun tää on tämmönen mini purkkakone? Joo. Ai vaappa, mitä hammastahan nää ei saa nielasta siinä fuolia. Fluoria, niinpä. Minkä arvosanan sä annat näille? 1-50. Minkä sä annat? Ääretön. Oot sä sen pitänyt arvata loputtomasti pisteitä. Oliko niin hyvä muka?
Oli. Sitten taas yllätys, yllätys. Uusi giveaway pystyyn. Eli mä arvon nää kaikki karkit, mitkä tässä näkyy, yhdelle onnekkaalle voittajalle 24. syyskuuta 2018. Eli kuukausi aikaa osallistua, ja se miten sä osallistut menee seuraavalla tavalla. Eli ykkönen, sun täytyy tilata mun kanava. Mä pystyn tarkistamaan yhden nettisivulla, että onko voittaja tilannut mun kanavan. Kakkonen, sun pitää jättää tykkäys tälle videolle. Kolmas, sun pitää seuraa mua Instagramissa, robbe-boy. Ja neljäs, jättää joku kiva kommentti tähän videoon, mistä mä sit tiedän, että sä oot osallistunut. Onnea kaikille osallistujille. Mitä sä haluat maistaa seuraavaksi? Haluatko maistaa näitä soodakänejä? Näitä. Joo! Joo! Ne vois olla soittimet. Niin vois, sä voisit soittaa näitä. Hei, minkä sä näistä haluat? Haluat sä Spritein, Fanta vai kokikse? Kokis! Kokis! Kokis on mun lemppari. Niin, Roninkin. Onkohan laita käsi alle. Varmasti on. Näytti kiilopeilta. Laita kaksi samaa aikaa, Roninkin laittaa. Onkohan nää kiilopeilta? Ei tiiä. Sopivi. Oho! Poreilee. Poreilee. Maistetaan sitten tätä. Maistetaan. Montaks sä tuli? 1, 2, 3, 4. Sulle sama verran. Noin. Oho. Oho. Sulla on, sä oot vähän, sä oot voimamies. Sulla on 6. Laita kaikki samaan aikaan. Noni. Joo, maistuu hyvälle kokiksen kanssa. Ai, sulla on kokis seassa? Joo. Eiks maistu ihan Fantalle? Joo. Sitten meillä olisi vielä Sprite täällä maistettavana. Mä haluan 6. 6? Tai 10. Oi. Tai äänetön. Sitten sulla olisi ihan poreilla. Mitä jos antais Magnukselle näitä? Niin? Mitä mieltä Magnus olisi, se meidän kissa? Ei voi antaa kissalle. Meidän kissa saa syödä vadelmia. Vadelmia? Joo. Mikä kissa syö vadelmia? Tikillä saa syödä. Ai tikkis? Joo. Miten voi kissa tykkää vadelmista? Roni ei mennä saa tätä auki. Mä saisin vallan maahan. Haluatko kokeilla? Ola. Ei oo helppoa ehkä. Ei oo, vaikka mä oonkin voimamies. Ihan sika paljon. Mä laitan nää kaikki kellaan. No niin, mäkin laitan. Niin, ään eteen nyt. Onko hyvää? Onko hurjan makuna? Poreile. Hei, vessanpönttä nyt. Oi. Sun pitää aika arvostella nää. Montako pistettä sä annat? Oota. Ei taas ääretentä. Kun otetaan nyt joku 1-10. Montako sä annat? 100. Ai. Roni antaa 11. Mä annan 20. Seuraavaksi meillä on siis vessanpönttö. Minkä väriin sä haluut? Vessanpönttö. Sä haluut vihreä vessanpönttö. Ja Roni ottaa pinkin. Se on 2 tikkaria. Oi! Ai se on tämmöset, joo, se on tämmöset jauhetta sisällä. Eli sulla on vihreitä, näytetään. Sulla on likainen vessanpönttö. No. Hyi hitsi. Tai ennemminkin nam. Sä maistat pelkää jauhetta. Joo. Hyvä. Se on ihan täynnä sitä jauhetta. Ei vitsi, mikä mies mä oon. Sitten kun on valmis, niin tää voi aina laittaa tähän tällä ja pystyy. Hei, tää on muuten kätsy. Katsopa nyt. Oi. On tää kyllä vaan tosi hyvä. Montaks pistettä sä annat tälle? 10-1. Mitä? No niin, sit meillä on vielä yksi maistettava. Nää on niitä samoja Brain Blaster salmiakkia. Oliks nää sun mielestä viimeksi hyviä? Joo. Kestit sä nää viimeksi niinku mies? En. Kestit sä tällä kertaa? Haluatko sä, että mä avaan sen? Ei, kyllä mä saan. Mä voisin avaa, että sun, noi. Sun ei olisi tarvinnut uluttaa sun voimia, jos niitä. Mä olisin. Hei, katsotaan, niin mä pulistan tämän sulle. No niin, näytä. Vähän niin kuin ammuin. Laita kielen päälle. Kirpeä. Oho! Pidä kielen päälle. En pidä. Pidä. Mitä? Kielen päällä. Kielen päälle, laita kielen päälle. Kai sä purit sen nyt jo, vai että semmoista? Mitähän mieltä Magnus on? Niinpä, Magnus saa tulla kertoa mielipiteensä. Magnus, ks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 k
apua! Oi! Kun Magnus lähti, niin sillä jäi tää tikkari kiinni se häntää. Ai. Ah.
No tätä ei kyllä voi enää syödä. Kato kassu, mitä karvaa se meni. Oliks toi se mun? Ei ollut, se oli se vihreä. Oliks toi se vihreä? Testaappa sitä. Ai. Liian kirkeä mangukselle. Mut hei, tämmönen oli tää video, eikö ollutkin? Joo. Oliko hyviä karkkeja? Joo, kaikki oli hyviä. Mikä oli sun lemppari? Kaikki oli ihan hyviä. Sä oot ihan fiiliksissä nytte. Tosiaan, tämmönen oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte. Meillä oli kassunkaan tosi hauskaa. Myös kiitos Prescottille, kun annoit meille näitä karkkeja, mitä päästiin Kasperin kanssa maistelemaan. Kiitti. Tosiaan oli tämmösiä kesän suosituimpia karkkeja, mitä oli tosi hauska maistella. Kiitos kun katoitte. Me nähdään ensi videon parissa. Moikka.